Hejsan. Har du någon gång retat någon för att hon eller han inte ser ut precis som du? Eller inte har likadana kläder som du? Eller kommer från ett annat land? Eller du har kanske själv blivit retad någon gång? I nästa program som heter Om äventyret med burkrobotar får du träffa Karin, Lotta och Andreas och få se hur det gick för dem när de retade Peter för hans hängslen. Men först som vanligt så ska jag berätta lite på finska. Jos me kaikki maailman ihmiset olisimme aivan samannäköisiä, puhuisimme samalla tavalla ja pukeutuisimme samanlaisiin vaatteisiin, niin luuletko, että se olisi hauskaa? Saat kohta tavata Peterin, jolla on ihan uudet hienot olkaimet. Mutta muut lapset, Karin, Lotta ja Andreas, nauravat ja kiusaavat Peteriä, koska Peter on pukeutunut eri lailla kuin he. Yhtäkkiä lapset joutuvat jännittävään seikkailuun purkkirobottien maailmaan, jossa kaikki ovat samannäköisiä ja puhuvat samalla tavalla. Ja robotit haluavat tehdä lapsetkin samanlaisiksi ja samannimisiksi.